No niin, haloo, meikäläisen nimi on Jan Laks ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tää video aiheena on Jan on vlogiputki 27/200 ja sun ohi täy 27. Ajatellaan, mä olen jo tehnyt 27 päivän putken tätä. Niin. Joo. Kyllä. Jonneite pitäis kyllä hakea apua, ei tosta tuu mitään. Tosta niinku turhanpäiväisestä kiusaamisesta. Kyllä jonne ne pitäis hakea apua, sanon minä. Joo, mutta... Joo. Ottakas pikku hetki. Oletko te huomanneet se, että minulla ei ole enää tullut niitä NS-kuuluisia vessakohtauksia enää videolla? Mä olen tosissaan lopettanut sen kuvauksen. Ihan muuten vaan. Heräneekö mä sut? Et oikeestaan. Aijaa. Ensi viikolla on aika hassu ruoka maanantaina. Sulla tuolla vai? Ei, vaan ensi viikolla ei sellainen kuin makkaramunakas. Joo. Ja siitä joku kalakeitto ja broileri paneroitu paistikleike. Okei, joo. Joo. Jos te ihmettelitte, että mitä mä teen, niin ruokelisto ensi viikoksi.
Mulle tulee ensin olla makkara munakasmuusilla, Lindströmi pihvi 2 annosta muusilla, lasagne. Taas mä olen vahingossa ympyröinen toi. Ei lasagne sopii. Niin sitten millä muusin kanssa? Mä olen kerran vahingossa tilannut joku jauhelihan kiusaus, missä oli vahingossa tilattu muusi. Niin, tori. Maanantaina makkaramunakas, tiistaina Lindströmi pihvi, torstaina lasagne ja perjantaina Janssonin kiusausta 3x-annosta. Eli mä olen sitten täällä viikonloppuun. Joo. Vappuna menisin äitille ja... Joo. Kyllä. Vappuna lähtee toi pitkä tukka ja olisihan se kiva kasvattaa heviletti. Mut joo. Ja sama vaikka Jonnet sanois mitä. No, muuttukalleni. Ja sama, en välinä. Joo. Huomenna tulee pyöräilylive. Luultavasti ilmalla, ehkä. Lähden ehkä TikTokin jälkeen pyöräilemään. Joo. Ja pyörä iltalenkki huomenna. Et, joo. Joo.
Ai ahassu auringon noin juttu. Mutta joo, nää video taitaa olla nyt tässä sun moro. Aurinko käskee teitä tilaamaan minun kanavani nimeltä Jonttu Loks.